Se on suoraan ees. Mä ampun repeaterillä. Repeillä päin. Täällä se repettää menee. Missä? Aa, tuolla juoksee ainakin joku. Mikäs? Toi revenantti menee tuolla. Huomasin, siellä on toinenkin. Ne joo. Kräkkäsi, flessi. On tulos vasta sinne. Toinenkin niin, vähän kräkäätty. Kräkki toi, flessi, yksi HP, little one. Just se. Yritän nähdä. Mä hyökkään kippuun. En hyökkää sitä. Mä flessasin 55 se jo. Mun alla yksi. Se on päälle yksi. Niin on tässä. Voi vittu, mulla on päässä vaiheessa lopettiin tän hiivaamisen. Mä heitin ton paskapallon vaan vetään hämmöön. Se liikkuu tuossa. 40. 19, 34, 19, 1 HP. Nokki. Done. Talo. Talos. Talo. Joo, kuuli. Päällä. Kannan. Silloin PK, varo. Mä oon kaksi tiimiä. Tämä on toinen kanssa. Nokkasin sen. Tulee swingaa mua. Kräkki. Swingaa mua. Mä kuolin. Se on tossa, varo miekko. Onks sulla piikkimattoa heittää? Just noin. Se on tossa. Pystykö saprukka nostaa? Stikkaa vaan väkisin. Niin saadaan se liikkeelle. Mä pidän batteri heti, mä vaan auttaa. Fuck. Uusi tiimi. Ja sit puolta ampu. Se on sut ihan paskut vaikka on. Mä otan nopeasti sieltä tän PK. Joo, mä tiiän. Mä otan se heittää varmaan sen paskapallo. Mä väistyn. Se on katolla jo. Mun vieressä jossain. Mun on pakko meidän. Mä en nyt pysty ihan sua tällä sekunnilla auttaa. Mä sain miakasta. Mä sain miakasta. Ihan ykkönen tässä mun edes. Tulee talo. Okei. Okay. Talossa on kopi. Ykkönen. Hiilaa sinun vielä. Done. Tossa on toi miakka teille, jos haluatte. Okei. Okay. We made it. Olipa myllytys. No joo. Jotain hiiliä jostain. Tossa. Ja tossa. Tossa lisää. Nyt tarvii enempää. Okei, okay. Selvä. Naapurit riahuu. Meistä. Kuuluu kauhea meteli tuolla vittu tuolta ylhäältä, mä en ymmärrä. Laitatko evaki? Eppen. Mä lensin tän kanssa. Mä leilisin tän miekon kanssa. Aaaa. Mä siin pystyis lämpää kanssa. Tänne tuli joku kare, toi lifeline kare tänne päin. Okei, okay, mä otan ton padin tosta lähen. Tuli siis ihan lähelle.
tohon väliikköön tuli siis. Fight täällä. Ihan meidän vieressä. Räpettää. Kiinnostaa. Tässä ihan vieressä. Röpö röpö. Joku. Mistä saakka se nyt oikein ampuu? Olisiko tää talo? Eikö ne menee kauemmaks? Olisiko ne tuolla? On. Talo. Talo oli yks. Saprukka pelästytkö paljon? Se oli puheissa, niin mä olin vaan sille. 5-4. 9 lisää. 90. Done. Annoin sille kyytiä. Se toi wingmani. Oh my god, nyt lähti tää vaihtoon. Nice. Halo. Joku heittelee granaatteja. Mä tuun ihan kohta tutkimaan. Kuka? Missä? Hä? Ui ettien, että... Mennääs nyt kattoon, kuka täällä ampuu. Vieras! Cracki flessi! Vieressä. Alhaalla. Yks HP. No. Ha, sen kaveri on jossain täällä. Mihin lie heitti granaatin. Kiitos kolme kertaa. Tuossa. 50. On cracki. Niin no. Laita karkuu. Kaveri, joka sulla kävi armeijaa. Mä otin ton se on lopa. Lähti karkuu silleen lopa jutulla. Mä tuolla. Mä kävi armeijaa näkeen tosta. Ja olisi tosi mukaan vain näin. Mutta tuossa on... Tuossa on... Kiitos tosi juttu, mikä oli se, että tota... Suksilla vedettiin jonnekin... Ja tota... Aa, Kapra, vielä. Oh my god, mä jää, oh fuck me. Sapri, nosta. Siinä on talolla kaksi, katolla, varo katto angle. Hyvä, nice. Mä patteraan. Räkätty yks ainakin. Pystytkö mennä auttaa? Tunne essiä. Siinä on mua tässä. Mä tekee finisheri, et ehkä. Koska kala toisella kultainen miekka. Nostaa tässä. Sitä miekkakaveri on tuttu. Varo sun kakko. Yläpuolella nyt. Oh. Nokki taas yksi. Silläkin on muka miekka. Tässä on vielä yksi. Täällä olisi. Mä swipeautan tän. Mä en osu. Oh my god. Ammuin mua. Tän nyt. Täytyy oikeesti jo keskittyä. Herranjumala. Olipa vaikeeta. Hiilon. Juu, mä stikkaan. Ota swipe, laatikko. Purre vattiin. Juu, kopi. Tämä on sama mieltä, että tämä melkein kestää sen pakkasen. Haulikon kuulija, jos näette, niin kiinnostaa kyllä kovasti. Joo. Hei, tulee mäki. 4-5-50. Suoraan eessä. Mä heitän ton paskapallon, en tiedä missä. Yritän löytää suoraan eessä. Liffasin. 72 on flash. Ja takanakin on yksi. Onko ne tappii? Ei ole tappii. No, mä vedän batteri. Opa. Mä nostetaan sitä.
Ei se nää. Aues. Mä joudun peilaa uudestaan, mä oon taas siellä. Mä oon taas siellä. Ammu talotta selkää. Tossakin nostetaan. Tänään laskaa tuolla. Otan tää alhaalla. Tän tapoin alhaalta. Tuu loistakas. Ottaa spikeita remake ylhäällä. Kräkätty flessattu. Mä Phoenixa. Mulla ei enää sit oikeesti kuin 5 lataa wingmaniikä. Nyt on aika paha tilanne, mut yritetään. Mulla on laitti loppu melkein. Oliko tää missään laitti? Tossa on deadboxeja. 4-5 taas sille, joka puskee sua. 50-50! 1 HP! Little done! One beamet! Pinet! Täällä oli laitti tän monnet. Mulla on 5 kuulaa wingmania, make it count with. 95 hedu! Löysä paska! Sendaan! Cracki! Se on flash! One! Jäi! Tuolla. Mä vien tän vinkun täältä. Oo, siinä on kuulijan hais! Loppu vinkku kuulat ja toi antoi mulle lisää vinkku kuulee. Oi että. Haulikon kuulee 10. No varmaan toisella puolella ne loput. Katotaan. Joo, menee ylös. Ei tarvitse puskea sen pitää tulla tänne. Oi, ei tarvitse. Mä oon snaikkari. Joo, niin. Mulla on ainakin replay-teikki, millä mä ammustan. Sillä on noin kraaperi. Ötökkä. Juu. Mä nessiin. Joo, se on tyyli. Piikkaa tos. Joo, sillä on kraaperi. Juu, niin on. Ne on. 50. Kräkki. Se viffas. Se on löysä. Pikapuu! 50! Se on löysä, jos saatte johon anglen siihen, niin se on löysä. Grillaa. Tuli auki sulle. Se on ihan flesset. En mä tarpeen. Pitää mä en näe. Mä en näe sitä enää. Tiedolta. Moi vihu, miten menee? Löysitkö se? Ah, se on siinä. Se lensi sulle pihalle alueesta. 50-50. 100 damaa. Juu. Ui, mikä peli. Makieta. Mahan täydeltä. Damn, mä sain 2 wingmania yhteen peliin. Ei paljon enempää voi pyytää. Ui. Aika lähellä 4 kiloa. Mäkin tein jotain. Sä olet GG. Mä oon koko ajan knokis pissiin. Musta tuntuu, että mä vielä. Toisella 4 reviä ja toisella 2. Mä en ole nostanut sit taas kertaa. Kyllä mä aika useasti olin kyllä knokis tossa. Vuoden biisit tuli kyllä käsittämättömiä. Mä maltasin siinä talolla 2 kertaa. Ja sit mä maltasin siinä, kun siinä ylämäessä oli se yksi tiimi, ja sit alamäessä oli yksi tiimi, kun ne ei ruvennu ampuu meitä, kun tota noin, niin mua ressottiin siihen alapuolelle, niin toi. Oli hyvä kyllä. Viholliset ampuu vaan kommittiin. Joo, niillä oli tiukka fokus muuhun. Niinku ampuu niinku saprukan ja meikäläisen siit niinku ihan kokonaan finishiin. Niin. Joo, aina pommitissa oli se joku ihme... Magnetti.
Siinä vaan lukee, että ampukaa tätä, kun ketään muuta ei koskaan halua. Jep. Jep.